Senhän meillä aikoinaan jo Bamse todisti, että tämmönen 242 Volle voi olla erittäin kipakka kapine. Tokihan on myös päivänselvää, että tommonen M3 Bemari on vikkelä vekotin. Tänään me selvitetään, että kumpi niistä on nopeampi varttimaille. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automaniaa! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tällä kertaa päästään todistaa kahden sedanimallisen pirssin välistä kahakkaa. Ja vaikka nämä molemmat autot onkin käytännön sedaneet, niin ihan hirveästi muuta yhteistä näille ei sit ookaan. 80-luvun alun lähettiläänä toimii virtaviivasta designia edustava 242 Turbo Volvo. Ja Vollen kisapariksi asettuu aika paljon tuorempaa muotoilua edustava F80 M3 Bemari. Tähän kisaan saatiin kutkutteleva kontrasti, sillä näillä autoilla on yli 30 vuotta ikäeroa ja ainakin vakiona näiden suoritusarvoissa on aika merkittävä ero. Sillä M3 Bemari on tunnetusti jo vakiona melko kipakka kapine ja tähän kyseiseen yksilön on lyöty vielä pikku mausteet kylkeen. Ja sit taas Volvos ei juurikaan vakiokalikkaa enää ole jäljellä, sillä sitä on rakennettu oikein pitkän kaavan kautta, niin kuin sitä palpuhuttuu Iisakin kirkkoon. Ja tänään poljetaan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Ennen kuin ryhdytään polkemispuuhin sen enempää, niin otetaan pienimuotoinen juttutuokio kuskien kanssa, jonka tarjoaa eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa VS Motors, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. Synkän värimaailman kanssa varustetun Bemarin kanssa kisaamaan on saapunut uusimaalainen Kendo Janari. Moro Joonas! Moro. Miten jäbä? Ei mitään, hienoa olla täällä tänään. Kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Loistavaa kuulla. Yön mustan Bemarin kanssa oot saapunut. No joo, kyllä. Ja silloin olisi tarkoitus vissiin tänään vähän kisailla. Joo, näin oli tarkoitus. Kertoisitko hiukan tarkemmin, että millainen Bimmeri on kyseessä? Joo, eli 2015 vuoden F80 M3 on kyseessä. 7-lovinen DCT. M3 ja automaattiboksilla. Kyllä. Ja vissiin ei ole ihan vakiokampe kyseessä. Joo, se ei ihan vakio ole, että siellä on Eventurin ilmanotto, downpipeit ja sitten Remuksen täysrännin. Ja sitten MHDlta tulee kartta siihen se niin sanottu Stake 2 plussa. Stake 2 plussa, okei. Joo. Mitä se siitä lukujen valossa tarkoittaa? No eihän niistä ikin tiedä, mutta 580 ne lupailee. Lähemmäs 600 niin, ai. Alkaa varmaan ihan poistumaan jo kohtuun. No joo, kyllä se poistuu ihan hyvin. Tarpeeksi hyvin omia tarkoituksia. Ja tarpeen vaatiessa varmaan takanakitkin palaa. Kyllä palaa. Niitä on välillä vähän pyöräytetty. Se on hauskaa. Varmasti, ja kyllähän tämmöisen auton kanssa kuuluukin välillä vähän jamppaa ja olla. Totta kai. Tänään toki varmaan koitetaan vähän välttää sitä. Joo, no jos pitoja saa, niin ainahan se on parempi. Mites sit, onks ulkokuoreen jotain muutoksia duunattu? Omaa aikaa ei ole, että oli aika valmis setti kun hain niin, mutta vannettahan siihen on laitettu. Sitten on GTS:n takavalot, takaumpiot on vaihdettu ja alustaa tai siellä taitaa olla ihan madallusjouset niin sanotusti. Muuten en ole itse siihen koskenut, että on hyvän näköinen paketti, niin ei ole tarvinnut muuttaa. No näin se on. Ja eihän tämmönen muuta kaipaakaan, kun vanteet ja alustan niin on erittäin näyttävä paketti. Just näin. Eli tosiaan suorakutonen bensa automaatti takaveto. Just näin. Ja ilmeisesti näissä on joku lukko vakiona. Joo, lukko tulee ihan tehtaalta. Noniin, eli kahden kanssa. Ei tarvii avokelalla rykyä. Joo, se on huomattavasti mukavampi sillä lailla. Tänään pitäisi kiskoa tuommoista vanhan liiton Volvoa vastaan, niin mitäs luulet, että tulee käymään? No en tiedä, alkuun oli ihan hyvä fiilis, mutta nyt kun se tuohon paikalle tuli, niin vähän rupesi jännittää, mutta se kuuluu asiaan. Näin se. Mitään. Hienoa nähdä, miten käy. Eiköhän siitä saada tiukat kisat aikaan. Saadaan varmasti. Ei muuta hei, kun tsempit vetää. Kiitoksia. Kurkataan tähän väliin Car Vertical raportti tommosesta vastaavasta M3 Bemarista, kun on tämän päivän jaksossa rykimässä. Joo, eli tää on siis eri kiesi kuin meidän kisaajan silmäterä, koska hänen pirssi oli niin virheettömässä kondiksessa historian osalta, että sitten ei olisi kovin kummoista tarinaa saanut leivottua. Mutta täältä meillä löytyy F80 M3. Vahingon kohdalla on keltaista, eli jotain häsmäkkää löytyy. Ja päästöjenkin kohdalla on keltaista. Merkillistä. Okei, otetaan kuvat auki. Joo. Oho, keula on sisällä niin kuin varmaan tonne koneeseen asti, että on niin kuin syylärit ja ilmastoinnikennot ja systeemit, umpiot ja kaikki on näköjään aika pirstaleina. Ja näköjään on airbagit on tärähtänyt kans kauttaaltaan, eli aika iso tärsky on todennäköisesti ollut. Alle 50 tonnia ajettu, sääli. Ei oo ihan hirveästi kerennyt tietä vielä tää yksilö näkemään. Kyllä tässä aikamoinen leipominen on, jos joku seppä tosta meinaa toimivan kaluun vielä leipoo, mutta katsotaan sit se toinen homma. Päästöt. Täällä oli jotain ongelmaa. Joku ajoi
viimeisen päällä Volvon pyöräkuorma, jonka olisi tuohon mahtaako olla itse Rebelwerksi. No, en tiedä. Katsotaan Pemarin päästöt kuitenkin tähän väliin. Tämän ajoneuvon päästöt ovat korkeat, eli sen takia siellä oli keltainen kolmio. Mistäköhän voisi johtua, että M3 Pemarin päästöt on korkeat? Mystinen juttu. Aika rusinaksi oli Pemari mennyt, mutta kai tostakin joku pikkukaljas nyrkkipajas touhuaa vielä soivan auton. Ja muistakaahan käyttää koodia Automania, niin saatte 20% alennusta Carvertical-raportista. Jos vaikka haluatte selvittää oma autonne historiatiedot tai olette sitten menossa sinne autokaupoille, hyvä se on tsekata, että millaista mörköä sieltä historiasta oikein löytyy. Nyt vaan takas Vampulaan kiihdytyshommien äärellä. Ja Bamse-henkisen 242 kanttivolvon kanssa kisailemaan on saapunut varsinaissuomalainen autorakentaja. Morjesta Juha. Moro moro. Mitä kuuluu? No mitäs tässä? Tultiin katsoa, että onko tänään sadekeliä vai kuivaa keliä. Niin, vähän tuntuisi molempia olevan, mutta Volvo olisi tarkoitus polkea tänään. No tänään olisi tarkoitus sitä vähän kurmuuttaa. Kertoisitko hiukan tarkemmin, että millaisesta yksilöstä on kysymys? No tämähän on vanha 242 Volvo. Siellä on T6 moottori ja Mersun automaattivaihteisto ja lukkoperä. Semmoinen niin lyhykäisyydessään. Joo. Eli 242, 70- vai 80-luvulta? Tämä on 82 tämä koppa. 82 vuodelta ja hiukan uudemmasta Volvosta 6-mukinen pensakone. Juu, se on jonkun S80 2000-lukuisen. Onko tämä sitten se paljon puhuttu Tina Kutonen? No se on just se. Okei. Ja tosiaan, ja Mersun automaattiboksi vielä perässä. No joo. Aikamoinen koktaili. Se on mukava tommoseen katukruisailuun toi automaatti. On kai. Kiva lähteä jäätelökioskilla vaikka kesällä käymään. Joo. 10 vuotta rytkytin manuaalin kanssa ja sinterikytkimellä ja vähän alkoi kyllästyttää se. Aikas aina kaikkea joo, mutta se ei välttämättä semmoisen lepposa kruisailuun se paketti sit niin mukavaa ole. Niinpä. Ei vissiin mikään kiertopalkinto ainakaan lähivuosina ollut, että sä oot ilmeisesti kohtuu pitkään omistanut tämän kyseisen Joo, tää tuli mulle varmaan joskus 07, jos se väärin muistaa. Rupee vähän olemaan jo nähnyt maailmaa. Eli pian vietetään 20-vuotis yhteistä taivalta juhlaa, niin Ajatellaan joo. Aikamoista. Ja oot ilmeisesti läpikäynyt muualtakin kuin tekniikan osalta. Sanotaan, että enemmän on sitä tekniikkaa tullut viilailtu, että tuo koppa nyt on ollut oman onnensa nojassa sitten siinä. Että... No niin, sillä yleisimmältään kohtuu siisti. Joo, se oli silloin maalattu, kun mä sen ostin. Ja tietysti alusta on puslitettu ja laitettu sellainen, mutta eihän se liity tuohon pintapuoleen sitten. No mut kuitenkin, että on ne sieltä ja täältä duunattu sun omistuksen aikana. Ja ilmeisesti siellä on 2 ahdinta. Joo, siellä on 2 pikkuholsettia. Okei, eli Twin Turbo. Joo. Ja millainen moottoriohjaus sulla tässä on? Tässä on Max Ecurace. Okei, no niin, sitä pystyy aika laajasti säätelemään. Joo, se tässä onkin, että sitä on nyt tullut taas säädeltyä, että nyt ei tiedä yhtään mitä tapahtuu. Okei, kivahan niitä on räpläillä. Minkä verran tästä suurin piirtein voimaa löytyy? Sitä ei ole nyt mittailtu vähän aikaa, mutta voisiko joku 450 heppaa. Siellä kintailla. On kuitenkin jonkun verran enemmän, mitä on niin 80-luvulla tehtaalta tulleessa tässä vekottimessa ollut. Joo, on se vähän erilainen jo. Sitten on ilmeisesti vähän vannetta vaihdettu ja takana on hiukan petävämpää rengasta. No juu, ne tuli vähän puolivahingossa ne vanteet siihen, mutta nyt siellä on isommat jarrut edessä ja leveämmät renkaat takana ja siihen sitten sattui tuommoiset vanteet. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin tässä oli pientä viime hetken touhutuokio, että pääsi kisailemaan tänään. Ja joo, toissa iltana katkasin vetoakselin siitä ja se katkesi perämurikan sisään, niin sai purkaa koko akseli siinä sitten. Ei. Vähän niin kuin viime yö meni siinä sitten. Viime yön sai vähän niin kuin vetarijumppaa suorittaa. Joo. Ai että, hyvin levänneenä nyt sitten kisailemaan. Kyllä. Tänään pitäisi tosiaan Pemariin vastaan lähteä kisaamaan, niin mitäs luulet, että tulee käymään? Aika paha vastus on. Katsotaan miten käy, että virheisiin ei ole varaa yhtään. Joo, se voi olla, että ne äkkiä kostaantuu, mutta eiköhän siitä tiukat mähinät saada aikaiseksi. Ehdottomasti. Yes. Ei muuta kuin tsempit vetoihin. Kiitoksia. Otetaan tähän väliin soundcheckit, niin kuullaan, että miten nämä ahdetut kutoskoneet mylvii. Kyllä kiakasee. Väkivaltainen rohina. Hyvät soundit. Polkastaa sit projekti käyntiin lentävin lähdöillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Lähetään tsekkailemaan. Pientä ropinaa kuuluu horisontista, mutta Pemari naukasi aika komiasti itsensä kärkeen tuosta lähtöviivalta.
Ekas vedos Pemari naukaisee näyttävästi kumit sauhuten itsensä kärkeen, sit taas Volvon startti on huomattavasti verkkasempi ja sen lisäksi kanttivolvon kuski himmailee kesken vedon. Liekkö jotain teknistä hämminkiä. Yhtä kaikki M3 ottaa selkeän voiton kotiin ekasta vedosta. Terve, terve! Herra. Eka veto rykästy. Joo, sai ton jännityksen vekkaan. No niin. Hienosti Pemari naukas. Joo, vähän suttas vielä. Kakkoselta kolmosellekin. Kolmonenkin saattoi vähän sutata vielä. Joo, kyllä mä katoinkin, että taisi pientä pitovaikeutta olla, mutta niistä huolimatta ilmeisesti Pemari otti voiton kotiin. Joo, kyllä mä taisin olla siellä. Joo, täältä ei tietysti ihan kaikkea näe, mutta miten mikä vaihde sulla oli pesästä osaa, tiedätkö yhtään tuossa lähtöviivalla? Kakkosen kanssa mentiin. Kakkonen, joo. Noniin. Oliko sulla nyt, oli luistoneisto ilmeisesti täysin pois? Joo, ihan täysin pois ollut. Noniin, ei mitään. Lähdetäänkö koittaa seuraavaa sit vaan? Lähdetään koittaa seuraavaa. Jes, kiitoksia. Hallota. Eka veto kiskastuu. Joo, en tiedä mitä tapahtuu. Laatikko vähän sekoili jotain omiaan siinä. No joo, kuunneltiin, että pientä röpellystä oli jossain kohti. Antoiko se niinku paukuttaa rajariin vasten tai... Musta tuntuu, että ei nyt kytkeytynyt vaihteet, se kai sekoisi johonkin. Okei, mutta ei mitään kriittistä kuitenkaan toivottavasti vai? Vedetään uudelleen, katsotaan mitä tapahtuu. No niin, kyllä. Mites ton lähtönopeuden kanssa, pitäisikö vähän tiputtaa vai vähän nostaa vai? No voidaan me koittaa vaikka 40. No niin, jos testataan semmoista. Joo. Selvä, lähdetään. Koittaa seuraavasta vaan. Sitten vaan 40 seuraavaan starttiin. Katsotaan, onko vaikutus lopputulokseen. Kyllä niistä metakkaa ainakin lähtee, jos ei muuta. On ne kiukkusia vehkeitä. Kyllä vaan nyt saatiin hiukan parempi skaba aikaiseksi, mutta tälläkin kertaa Pemarin startti on hiukan terävempi ja 400 metrin päätteeksi M3 ottaa melko rehdin voiton kotiin. Otetaan tähän väliin snadi tekninen paussi, kun Volvo-mies säätää vähän laatikon ja moottorin ohjelmia ja Pemari-mies sitten taas tiputtaa takaa rengaspaineet, niin josko saataisiin viimeiseen lentävään lähtöön optimisuoritukset aikaiseksi. Kiukkunen pamahdus. Viimeinen lentävä startti noudattaa hyvin samankaltaisia askelmerkkejä kuin aikaisempikin, eli Pemari saa sähäkän startin ja säilyttää johtoaseman aina maaliviivalla asti ja ottaa kolmannen perättäisen voiton kotiin. Kurkataan tähän väliin 100–200 taulukko, johon Pemarilla kirjataan ajaksi 8,16 sekuntia ja Volvon ykäs 100–200 ajas 8,40 sekuntia. Viileä ja kostea välikeli on saapunut kurittamaan autoilevaa kansaa, mutta onneksi EcoPowerilta löytyy napakka setti laadukkaita akkukäyttöisiä työkoneita, millä syksyn askareet hoituu käden käänteessä. Lehtipuhaltimella surauttaa näppärästä lehdet pois tontilta sekä auton päältä. Akkukäyttöisellä imurilla hoituu kätevästi esimerkiksi auton syyssiivous, eikä tarvi olla jatkoroikan kanssa turaamassa. Ja kirsikkana kakun päällä johdottomalla painepesurilla puhdistuu kuraseksi mennyt silmäterä käden käänteessä. Joten otahan koko EcoPowerin akkutyökonevalikoima haltuun oikein konekaupan nettisivuilta tai sit vierailemalla heidän liikkeessä paikan päällä. Isketään sit vehkeet viivalla ja lähdetään paikaltaan lähtöjen pariin. Aloitusnopeudeksi sovittiin 0 kilsaa tunnissa. Tsekataan kullattiin käy. Valmista! Paikallainen, valmiit!
Jopa saatiinkin melko mehukas mittelö heti ekasta paikaltaan vedosta. Tovin verran tilanne näyttää todella tasaiselta, mutta puolen välin kinttailla Pemari kampee itsensä kärkeen ja ottaa voiton kotiin noin muutaman auton mitalla. No niin, sehän lähti komiasta. Joo, mä vaihon 3 liian aikaisin. Tippu paineet. Okei. Siinä kävi pieni källi. No, pikku juttui. Sä lähetit launchin kanssa nyt. Joo. Kyllä se komiasti poistui kyllä helkkari oikein. Onko sä koko ajan tässä itse vaihdellut vaihteet vai onko sulla... Mä läpsyillä koko ajan. No niin, okei. Ja niin ei nyt mitenkään ihan liiemmin näyttänyt pitovaikeuksia olevaa. Joo, yllättävän hyvin tarttu kyllä. Joo. Pakko sanoa. Meinasiks saman pelikirjan kanssa seuraavaa vai? Joo, mennään samalla. Mä kokeilen nyt, jos se 3 ei meni pykälään liian aikaisin. No niin, ei mitään. Lähdetään testailemaan. Yes. Kiitoksia. Hallota. Niin. Se oli hyvänäköinen startti. Joo, tasaiseen meni. Vieläkin puuttuu vähän henkeä, mutta se toimii. No ei, hyvä sitten, jos ne parempaan suuntaan. Ja niin tosiaan tiukka vääntö oli ja ilmeisesti pitovaikeuksia ei nyt niinku mahdottomasti. Ei, se ehkä enemmänkin syttymisvaikeuksia, mutta se on kuskin vika sitten. Okei, niin sulla ei tosiaan mitään launch-kontrollia tässä. On, mutta se kun on ihan arvotus toi pito, niin ei oikein tiedä arvaa käyttää niitä. Okei, eli ihan huomuna vedit nyt. Tai ei se launch-kontrolli ole, vaan se on vaan niin kuin... lähtörajoitin. Niin. Ei mitään, lähdetäänkö koittaa seuraavaa sit vaan? Joo, täytyy pikkusen tuppi tosta tehdä vielä. Noniin, ei mitään, tsekki tuokio ja sit jatketaan. Volvo-kuski otti tähän väliin pienen säätötuokion. Josko saatais täys hönkä seuraavaan vetoon päällä, niin saatais oppikirjamainen suoritus aikaiseksi. Lähdetään tsekkaamaan. Valmista! Paikallainen, valmiit, lähet! Nyt otti Volle kiukkusen startin. Eipä näytä paljon hengettömyys enää Volvoa vaivaavan, sillä tällä kertaa vanha 242 hyökkää heti viivasta kärkeen ja jopa kasvattaa johtoasemaa maaliviivaa kohden. Ja 400 metrin päätteeksi Volvo-talli ottaa kauan kaivatun taisteluvoiton kotiin. Sit vaan näiden dramaattisten käänteiden jälkeen viimeistä vetoa varten klemmit lämpimäksi ja vehkeet viivalle. Valmista, paikallainen, valmiit, on tiukkaa kisailua. Kyllä lähtöviivalla on meininki. Tällä kertaa Pemari-miehen reaktioaika on täsmällinen ja muutenkin suoritus moitteeton, joiden summana M3 ottaa ansaitun voiton kotiin viimeisestä paikaltaan lähdöstä. Ja sit päästäänkin äärettömän mielenkiintoisten tilastomerkintöjen pariin, sillä vaikka Pemari vei voitot tänään lukemin 5-1, niin Volvo oli varttimaililla nopeampi rykästen ajaksi 11,96 sekuntia, mutta eipä paljon hitaampi ollut Pemarikaan, jonka ajaksi merkataan 12,13 sekuntia. Ja takavetosten 0-100 taulukolla Volvo oli myös Inan nopeampi, jonka ajaksi merkataan 4,41 sekuntia, ja M3 puolestaan kipittää sataseen ajassa 4,58 sekuntia. Simmonen pikku jälkihuomio vielä tähän perään, että kummaskaan autos ei kisapäivänä ollut täydet tehot käytössä. Sillä jälkeenpäin selvisi, että Pemarissa oli melko tuntuvaa sytkähäiriöä, jonka vuoksi osa höyryistä oli kadoksissa. Ja kuten videolta huomattiin, niin Volvolla oli säädöt hiukan hukas, joten ihan optimisuoritusta ei aikaiseksi tällä kertaa saatu. Mutta yhtä kaikki, kisat oli hyvät ja intensiiviset, ja sehän on meillä tärkeintä. Nyt vaan Volvon Sutisoon saattelemana seuraavaan videoon. Se on moro!